mutta veteraanien tekemää työtä niin arvostetaan erittäin korkealle. Se ei aina ole ollut niin korkea se arvostus. Mutta ne ajat on olleet ja menneet ja niin kuin tiedetään, niin Suomessa maanpuolustustahto on tänä päivänäkin erittäin kova ja sitä kautta myöskin veteraanien arvostus on ollut jo vuosikymmenet koko ajan nousussa ja maailman poliittisen tilanteen huomioon ottaen, niin kyllä jokaiselle on itsestäänselvyys, että jos ei maata puolusteta, niin heikosti voi käydä silloin, jos toinen valtio rupeaa uhkaamaan. Rintamallehan mä joudun sitten, se oli vuonna 1943. No siellä oli Korsussa asuttiin ja vahtia pidettiin sitten ympäri vuorokauden tietysti ja jännitettiin tietysti koko ajan, että miten siitä selvitään. Ja se oli tosi epäinhimillistä se olo siellä ja koko ajan pelko päällä. Ensinnä tietysti pikkupoikana seurasin talvisotaa ja olin vähän lähetti tehtävissäkin silloin. Sitten varsinaisesti ihan tietysti jatkosodan aikana sitten se tuli kovinkin läheiseksi kokemukseksi. Viimeinen sota on päättynyt 27. päivä huhtikuuta, Lapin sota vuonna 1945. Jokainen halusi, että elämä olisi helpompaa kuin sota-aikana. Se oli silloin aika kovaa. Ei ollut sitä eikä ollut tätä. Kyllä, sitten kaikki sisulla mentiin sitten. Osa suomalaista myötä eli Neuvostoliittoa tavattoman paljon ja yritti ihalla kaikkia sen tekemää oikeana. Ja Suomi oli aika pahasti mielipiteiltään hajallaan. Olympialaisten saaminen tänne Suomeen, se yhdisti kansaakin ajattelemaan ja itsenäisesti toimimaan. Niin kuin. Se oli minusta aika tärkeä asia. Kyllä kaikki oli valmiita tekemään kaikensa, että saatiin kaikki asiat kuntoon, mutta huonot ajathan oli tietysti sodan jälkeen. Kaikki oli loppu. Oli se semmoinen helpotus, kun sota oli sentään loppu, mutta mehän menitettiin aika paljon, että ei se oikein mukavaa aikaa ollut, varsinkaan noille, jotka joutuivat evakoimaan itsensä tuolta Karjalasta. Liitot yrittävät huolehtia siitä, että veteraanit saavat heille kuuluvat sosiaali- ja terveyspalvelut. Mutta ei vain näitä, vaan myöskin toimia tällaisena yhdyssiteenä veteraanien keskuudessa ja lisätä tällaista isänmaallista henkeä veteraanimaailmaan, mutta myöskin muiden kuultavaksi ja katseltavaksi. No täällähän Lahdessa nimenomaan tapahtui niin, että täällä syntyi näitä kaupunginosakohtaisia veteraaniyhdistyksiä. Mutta hyvin pian sitten valtiovallan taholtahan tämä veteraanien tilanne ruvettiin sitten näkemään. Ja sitten pikkuhiljaa saatiin järjestymään se, että valtiovallan taholta saatiin määrärahoja tähän veteraanitoimintaan. Sotainvalidien veljesliittohan on vanhin näistä veteraanijärjestöistä. Ja Sotainvalidien veljesliitto perustettiin Jyväskylässä 18.8.1940. Eli talvisodan jälkeen, kun huomattiin, että nämä miehet, jotka vammautu, tarvitsevat apua. Esimerkiksi rintama miesveteraaniliitto perustettiin sen takia, että rintamalla olleet perheelliset saivat asutustiloja. Mutta poikamiehet, jotka rintamalla olivat ja joita oli suurin osa, niin he eivät tällaista etua valtiolta saaneet ja heidän etujaan ajamaan perustettiin silloin rintamamiesveteraaniliitto, joka sitten muutti nimensä
rintamaveteraaniliitoksi. Sotainvalidien edunvalvonta on käsittänyt sen, että on yritetty paikata sillä omatoimisella avun tarjoamisella lainsäädännön puutteita. Ja lainsäädännössä oli puutteita niin, että henkilöt, joilla on sotavamma, ne oli vähän erilaisessa asemassa. Ne ei saaneet niitä tarvitsemiaan apuja. Ja siinä mielessä tämä edunvalvonta yritettiin vaikuttaa niin Veljesliiton taholta kuin sitten paikallisilla järjestöillä niin päättäjiin. Lahden kaupunki perusti 1990 veteraaniasiaa neuvottelukunnan. Ja tämä on yksi merkittävä tällainen hallintoelin, joka huolehtii veteraanien etuuksista. Neuvottelukuntaan kuuluu kaikista järjestöistä edustajat, ja erityisen huomion arvoista on se, että tämän neuvottelukunnan 30 vuotta kestäneen toiminnan aikana siellä ei ole kertaakaan äänestetty. Ja tästä muodostuu yksi veteraaniperinne. Nimittäin veteraanit ovat täällä neuvottelukunnassa pyrkineet aina yksituumaisuuteen päätöksissään. Ja näin ollen siellä ei ole tarvinnut äänestää. Ja tämä on yksi esimerkki nykyiseen hallintokulttuuriin ja myöskin muuhun toimintaan. Muutamia vuosia sitten tehtiin uusi laki, joka kaikille sotiemme veteraaneille antoi samat mahdollisuudet ja edut, kun on siihen asti olivat olleet ainoastaan sotainvaliideilla. Kierrettiin ihan kuntia ja kaupunkeja ja käytiin kertomassa, että mitä kaikkia uusia etuuksia veteraanit valtiovallan taholta saavat. Järjestöjä, joita Lahdessa toimii, niin on tietysti samat kuin valtakunnallisestikin, eli Sotainvalidiliiton veljesjärjestö, sotaveteraanien, Lahden sotaveteraanit ja sitten Lahden rintamaveteraanit. Ja sitten tietysti muita maanpuolustusjärjestöjä, jotka ovat liitännäisiä näihin isompiin veteraanijärjestöihin tavalla tai toisella, niin sotilaskotiyhdistys, sotilaspojat, lottajärjestöt ynnä muut vastaavat maanpuolustukseen liittyvät järjestöt. Lahden sotaveteraaneiden jäsenkuntaan kuuluu tietysti veteraanit, heidän puolisonsa, heidän leskensä, mutta myöskin runsas joukko tukihenkilöitä. Veteraanikummitoiminta käsittää vapaaehtoisina toimivia veteraanikummeja, ja nämä veteraanikummit ovat tämän veteraanin ikään kuin silmänä ja korvana, huolehtivat heistä, saattavat johonkin terveystoimeen tai kulttuurimatkaan tai tällaiseen. Ja yhdistys järjestää virkistystilaisuuksia, matkoja ja leiritoimintaa, kirkkotilaisuuksia ja niin edelleen. Siikaniemi on Lahden seurakuntayhtyvän kurssi- ja leirikeskus. Todettiin silloin aikoinaan, että tällaista paikkaa tarvitaan, koska oli tarvetta ja kysymys kovasti siihen, että voitaisiin näitä kursseja ja leirejä järjestää seurakuntalaisille. Haluttiin pitää seurakuntalaisista erinomaisen hyvää huolta, jopa näinkin. Ja veteraanitoiminto käynnistyi vuotta sen jälkeen, kun varsinainen kurssikeskus seurakuntien toimesta käynnistyi. Ja sitä tultiin sitten kysymään henkilöiden taholta, että voisimmeko me saada myöskin jalansijaa tänne ja järjestää myöskin omaa hengellistä toimintaa täällä, mihin paljon riittää tänä päivänä kysyntää. Ajateltiin, että täytyy olla joku yhteen keräävä voima niille henkilöille, jotka ovat maata puolustaneet, ja päätettiin luoda semmoinen yhteinen tilaisuus, jossa kaikki voivat jälleen muistella yhdessä, mitä kaikkea on aikoinaan tapahtunut. Ja ensimmäistä kansallista veteraanipäivää vietettiin vuonna 1987, ja se päivähän on 27.4. niin Lapin sodan päättymisen päivä. Ja samalla se on sitä kautta muotoutunut myöskin sitten kansalliseksi veteraanipäiväksi.
Ensimmäinen kansallinen veteraanipäivä juhla järjestettiin Lahdessa, josta on edelleen muistomerkki urheilukeskuksessa, jonka nimenä on Eläköön Suomi. Sitä mukaan, kun veteraanijärjestöt lopettavat toimintansa, sen jälkeen organisaatioksi tulee yhteisö kuin Tammenlehvän perinneliitto, joka on perustettu ajamaan veteraanien perinneasioita, kuten nimikin sanoo. Veteraanijärjestöt eri puolilla Suomea ovat perustaneet perinnejärjestöjä, jotka sitten tulevat liittymään Tammenlehvän perinneliiton jäseniksi. Veteraanitoiminnassa tulee aika usein esille se, että meidän tulee muistaa myöskin sota-aikana toimivien lottien vastuu ja osuus Suomen itsenäisyydessä. Mutta samalla kun muistamme lottien arvostuksen, niin meidän tulisi muistaa myöskin kotirintamalla olleiden naisten ja miesten osuuden siihen, että Suomi on itsenäinen. Ja tämä joukko, jos se olisi puuttunut, miten Suomelle olisi käynyt? Toivomme, että kun veteraanit nyt luotamme poistuvat ja heitä kun muistellaan, niin arvostaisimme sitä työtä, jolla oikeasti oli tarkoitus. Se tarkoitus oli itsenäisen isänmaan säilyttäminen ja siitä olemme heille ikuisesti kiitollisia. Kiitos.